Tervetuloa kauden ensimmäiseen ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. JYP Kalpa takana, loppulukemat 0-2 ja lähdetään valmentaja. Kommentit kotijoukkueesta, päävalmentaja Risto Duffa. Jännite, lataus oli ihan hyvä meillä pelissä, mutta ei oikein saatu näkymään. Kalpa oli pikkasen edellä kaksi ensimmäistä erää. Ei paljon, mutta pikkasen. Mutta niin peli oli vielä tasa ja sitten tuli tuommoinen pelivirhe siihen ensimmäiseen vaihtoon. Tämä oli käytännössä niin kuin mun laskuissa vähän niin kuin maalin peli ja vähän näennäisesti sitten vietiin viimeistä erää, mutta eihän me siinä oikeita maalintekopaikkoja saatu yhtä enempää, että siinä oli se paikka tehdä tasoitusmaali, mutta siihen ei pystytty ja sitten Kalpa teki toisen maalin. Mun mielestä Kalpa oli just tämän verran parempi tänään, että meillä oli vähän, meidän hyökkäyspeli ei riittänyt kyllä, että sen takia hävitti. Kiitoksia. Ja onnittelut Tuomas Tuokkolalle ja Kalpalle. Ensimmäiset pisteet päävalmentajana liigatasolla ja kommentit pelistä. Joo, maistuu hyvältä, mutta samaan aikaan totta kai tiedostetaan se, että aika monta peliä tässä on vielä edes. Tahti on tiivis. Mutta on kyllä erittäin tyytyväinen niin kuin päivän suoritukseen ja siihen, että mikä se 60 minuuttinen oli. Että ajatellaan pelin kulkua ja juoksua ja se, mitä me haluttiin tänne lähteä tekemään, tiedettiin, että JYP on historias niin liigan kovin kotijoukkue ja täältä on äärettömän vaikea pisteet hakea, niin se, miten me haluttiin sitä peliä pelata ja miten me päästiin siihen pelin juoksuun mukaan, niin kärsivällisesti mun mielestä pystyttiin se kaksi erää parantamaan koko ajan sitä meidän pelaamista ja toisessa erässä otettiin muutama tyhmä jäähy ja painopiste kävi vähän JYPillä sinne välissä, mutta loppu tultiin vahvasti ja sitten saatiin siihen eka vaihtoon se ensimmäinen maali ja sen jälkeen se asetelma vähän vaihtui. Mutta on kyllä erittäin tyytyväinen meidän nelosketjun ratkaisusta ja tehdä se 2-0 maali siihen. Että kokonaisuutena niin se, että millä antaumuksella ja keskittymisellä ja itsensä likolaittamisella joukkue tänään pelasi ja halusi tämän pelin kääntää meille, niin kyllä joukkue oli erittäin vahva. Ja se täytyy sanoa kyllä tästä hallista ja noista meidän faneista, niin täällä on hieno silloin painaa meneen, kun mustaverkosto pauhaa tuolla. Kiitoksia ja kysymyksiä valmentajille ja mikrofonin kautta, kiitos. Ja Ristolle kysymys, että tosiaan kolmanteen erään Kalpa tuli todella lujaa ja pisti heti maalin siihen, mutta olisiko siinä ennen tai toisen tai ensimmäisen erän aikana ollut sellainen tilaisuus, jossa olisi JYP voinut kääntää pelin itselleen, tehdä se avausmaali? Kyllä, siinä varmaan niin kuin yksittäisiä paikkoja oli, mutta niin kyllä mun mielestä vierailija nyt pikkasen parempi oli ne kaksi ensimmäistäkin erää. Tai viimeisessä erässä mun mielestä se ote oli niin kuin meille enemmän, mutta se johtui taas siitä, että me oltiin niin kuin takaa-ajajana, mutta me oltiin siinä kahden ensimmäisen erän jälkeen niin kuin onnekkaampia, että peli oli 0-0 vielä. Mutta ainahan yksittäisistä paikoista niin voi mennä sisään. Että kyllähän meilläkin siinä. Meidän kirjanpidon mukaan niin se oli juuri niin. Ja Ristolle vielä. Siinä toinen erä oli aika rikkonainen. Oli sekä yli- että alivoimaa. Mitä mieltä olet JYPin erikoistilanne pelaamisesta? Alivoimahan oli erittäin taistelevaa ja paljon blokattiin laukauksia ja se oli niin kuin hyvää. No ylivoima taas vastaavasti niin oli vähän vielä hakusassa. Tuomakselle kaikin puolin vahva esitys Kalpalta. Osaisitko vielä nostaa jotain yksilöitä Kalpasta esiin, jotka tänään pelasivat erityisen hyvin? No kyllähän siinä peli alus, niin meidän paras kentäinen oli Kuparinen, Kiiskinen, Kapanen, joka loi niitä paikkoja ja paini painopistettä sinne eteenpäin. Mutta emme sitten muuten, totta kai Arska pelaa nollapelin sarja-avaukseen, niin sehän on hieno suoritus ja otti,
otti muutaman paikat erittäin hyvin kiinni. Mutta kyllä mä haluan ehdottomasti korostaa sitä joukkueen pelaamista ja sen joukkueen tekemistä ja sitä meidän yhteistä taivalta, mikä tästä lähtee ja sitä meidän antaumusta sitä peliä kohtaan, niin tämä meidän täytyy säilyttää. Onko valmentajille muita kysymyksiä sieltä? Niin, Tuomakselle sellainen kysymys. Nyt on kuitenkin debyytti päävalmentajana Parrasvaloissa SM-liigassa takana. Tietysti valmentajan ura on ollut pitkä, mutta millä tavalla, kerro hieman, mitä tuolla pelissä nyt tapahtuu ja onko se nyt kuinka erilaista SM-liigassa olla päävalmentajana tuossa ottelutapahtumassa? Se kaikki erilaisuus on tapahtunut tämän kuluneen viikon aikana, että enemmän on ollut tätä, mitä tässä on nytkin, niin kuin näitä kakkosvalmentaja-aikoina tai A-valmentaja-aikoina, että siinä se erilaisuus on, mutta kyllä se muuten tuolla pelin sisällä sitten on ihan sen pelin mukana elämistä ja pelin mukana reagoimista ja mitä se valmentainen siinä onkin, että ei siinä käytännön arkityössä niin paljon eroa ole. Kieltämättä tänään vähän perhosia oli vatsas ja hieno niin kuin tänne oli tulla ja aina on se ensimmäinen peli sulla valmentajana, tänään oli mulla ja ei varmastikaan näitä tämmöisiä tunteita enää ole kuin tänään, mutta nyt se debyytti on tehty ja nyt käännetään katse kohti lauantaita. Suhteellisen siistiin peliin paljon jäähyjä. Tyydyttääkö tuo linja? No eihän ne tuomarit millään tavalla ratkaissut mihinkään suuntaan tämä peli. Meillä on tämä yhteinen leikki ja sovittu säännöt ja tuomarit viheltelee sen mukaan. Ei sillä ollut mitään tekemistä lopputuloksen kanssa. Tapahtua siellä erilaisia asioita ja ei niitä kannata lähteä ruokia. Tässä on pitkä matka vielä jäljellä ja varmasti myöskään ajatellaan, niin olosuhteet teki oman osansa tuohon peliin, että jää oli hieman kostea paikoin, mutta mun mielestä molemmat joukkueet keskittyy erittäin paljon pelaamiseen ja vaan siihen, että ne pisteet tänään ratkotaan, niin siitä me voidaan olla tyytyväisiä. Onko valmentajille muita kysymyksiä? Ellei, niin kiitoksia valmentajille ja Kalpalle hyvää kotimatkaa. Ja tilaisuus jatkuu kahden jyppelaajan kanssa, eli Tuomas Pilmanin ja Kristian Näkyvän kanssa. Ja jatketaan saman tien. Lähdetään Tuomas Pilmanista. Tänään loppulukemat 0-2. Minkälaiset fiilikset ja tunnelmat tuo peli jätti? No totta kai aika pettynyt, ettei yhtään piste saatu, mutta kokonaisuutena meidän peli oli tänään aika sekava, ettei kyllä tuommoilla pelillä pisteitä saakaan. Että tänään oli kyllä, Kalpa oli tänään parempi paikalla jo lyystä, että ansaitsi pisteensä. Kristian Näkyvä, minkälaisena sinä näit tuon pelin kulun? No mun mielestä kanssa oli aika jotenkin vaikeaa, ettei saatu semmoista omaa pelirytmiä siihen, että sen takia varmaan Kalpa sai enemmän painetta meidän päätyyn ja näin. Niilläkin oli enemmän varmaan maalipaikkaa, niin meilläkin tuli paljon raskaampi ilta, kun joutuu pyöriä omassa päässä koko illan käytännössä, niin aika vaikean tuntunen oli kyllä. No entä henkilökohtaisesti, tämä oli sulle ensimmäinen liigapeli Jypin paidassa. Minkälaisia fiiliksiä se herätti? Unohdetaan tuo tappio nyt ja puhutaan pelin tunteesta. No tietysti oli hieno tulla, siellä oli vähän värikkäimmät valotkin ja kaikkea ja kunnolla ääntäkin mukana, että mukava, hyvä tunnelma ja tälleen, että erittäin hieno fiilis tulla pelaamaan tänne. No sitten Tuomas Pilmanilta kysymys, mitäs asioita nyt on sitten parannettava ylihuomenna seuraava peli Oulussa? No aika laaja kysymys, että tuon pelin perusteella aika paljon parannettavaa, mutta ehkä se tänään oli ensimmäinen peli, pikkusen intoa kaikilla ja kova näyttämisen halu ja kaikki, niin ehkä ne sitten kaikki tuli esiin väärällä lailla tänään, että kiekat pomppii just väärään suuntaan ja sillä tavalla, että ehkä nyt ensimmäinen peli on pelattu pois alta ja nyt sitten lähdetään taas puhtaalta pöydältä lauantaina, kerätään vähän ajatuksia ja luulen, että peli lähtee taas siitä kulkemaan, koska me osataan pelata ihan hyvin jääkiekkoa, mutta tänään ei ollut kauhean mairitteleva avaus. Ja sitten lisää kysymyksiä pelaajille. Kristianille, olet tosiaan uusi nimi Jypissä ja niin on myös tämän illan puolustaja Pariisi Harri Ilvonen. Mitenkäs se yhteispeli lähti sujumaan?
No ihan hyvin, ei siinä sille suurempia ongelmia ollut, että vähän oli vaikea, ei saatu kunnon pelirytmiä, että sen puolesta että oli vähän vaikeampi ilta, mutta ei muuten, ei mitään pahaa sanottavaa ainakaan, että tästä on hyvä lähteä kehittämään. Kuitenkin tämä oli eka peli, niin kuin Pilekin sanoi, niin ei välttämättä aina helpoin alku ollut, mutta nyt lähdetään eteenpäin ja rakennetaan siitä mitä tulee. Ja Tuomas Tuokkolan Kalpa, eroako mitenkään mielestäsi Pekka Virran Kalpasta? No kyllä, hyvin samantyylistä kiekkoa mun mielestä pyrki tänäänkin pelaamaan kuin mitä Pekka Virran aikana, että tykkää pitää kiekkoa, että tänään ehkä ihan tuo jää suosinut niitten sitä kiekollista peliä eikä meidänkään, mutta nyt on samantyylinen joukkue on Kalpa edelleen. Ja muita kysymyksiä ei ilmeisesti tule. Kiitoksia yleisölle. Avaus oli siinä mielessä hieno, että täysi tupa ja showhan jatkuu täällä kotona ensi keskiviikkona, silloin vastassa Blues.